Hei vaan kaikille ja tervetuloa tänne Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueen ja OIMAn käyttökoulutukseen. Ja nyt meillä on tässä seuraavan tunnin aikana tarkastellaan asiaa vammaispalvelun kuukausipalkkiollisen perhehoitajan näkökulmasta. Tilaisuus tallennetaan ja sekä tallenne että tämä materiaali tulee sitten hyvinvointialueen sivuille samaan paikkaan, mistä löytyy sitten linkki tähän tilaisuuteen. Tämän päivän sisällöstä katsotaan alkuun nopeasti, että mikä OIMA-palvelu yleisesti ottaen on. Sitten katsotaan vähän OIMA-palvelun tilin luomista, verokorttiasioita. Ja nämä osiot katsotaan tästä materiaalin puolelta ja sitten hypätään tuonne OIMA-palveluun katsomaan sitten nämä seuraavat osiot sitten, kuinka siellä palvelussa toimitaan. Mutta kirjallinen ohje tosiaan löytyy sitten hyvinvointialueen sivuilta, eli tämän avulla voi sitten toimia myös jälkikäteen. Lopussa hypätään vielä materiaalin takaisin ja katsotaan sitten näitä muita ohjeita OIMAan liittyen ja sitten hyvinvointialueen yhteystiedot. Jos tässä esityksen aikana tulee kysyttävää, niin löytyy tämmöinen Q&A-osio tuolta yläreunasta, johon voi sitten laittaa kysymyksiä, joista tehdään sitten koonti sinne samaan paikkaan hyvinvointialueen sivuille. OIMAsta tosiaan lyhyesti. OIMA on ihan selainpohjainen verkkopalvelu, jonka avulla sitten Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue maksaa jatkossa omais- ja perhehoitajien sekä palkkionsaajien palkkiot ja kulukorvaukset. Ja hoitaja ja palkkionsaaja voi käyttää OIMAa kaikilla laitteilla, joilla on pääsy internettiin, eli toimii ihan tietokoneella, tabletilla tai kännykän nettiselaimen kautta. Ja osoite on tuossa oima.fi. Rekisteröitymistä varten nettiselaimen lisäksi tarvitaan sitten sähköpostiosoite ja välineet tuohon vahvaan tunnistautumiseen. Ja jos sitten ei ole mahdollisuutta käyttää näitä sähköisiä järjestelmiä, niin hoitosuhteeseen liittyvät asiat ilmoitetaan hyvinvointialueelle samaan tapaan kuin aiemminkin. Ja OIMA-palvelu tosiaan tarjoaa tämmöisen sähköisen väylän sitten näiden hoitosuhteeseen liittyvien ilmoitusten tekemiseen ja vapauttaa sitten aikaa niihin muihin asioihin. Ja sieltä saa sitten näitä hoitojakson yleisiä tietoja ilmoitettua, eli pidetyt vapaapäivät sekä mahdolliset muut palkkionmaksuun vaikuttavat asiat. Ja kun käytössä on tämä sähköinen palvelu, niin tietoa ei enää tarvitse hyvinvointialueelle enää muuta reittiä pitkin sitten toimittaa. OIMA-tiliä kun lähdetään luomaan, niin mennään OIMAn kirjautumissivulle minun.oima.fi. Mahdollista on myös mennä oima.fi-osoitteen kautta, jolloin sivun oikeasta yläkulmasta löytyvästä lukkopainikkeesta pääsee sitten tähän kirjautumissivulle. Tilin luominen aloitetaan sitten tuolta Luo ilmainen tili-painikkeen kautta. Tiliä luodesta ensin syötetään sähköpostiosoite, jota kirjautumiseen halutaan käyttää, jonka jälkeen sitten luodaan tähän vahva salasana. Hyvinvointialueen suositus on käyttää 15 merkkistä salasanaa, jotta saadaan riittävän tietoturvallinen salasana. OIMA-palvelu asettaa myös muutamia vaatimuksia salasanaan liittyen, ja kun nämä ehdot täyttyy, niin tuossa alapuolella näkyvät punaiset raksit muuttuu vihreiksi väkäsiksi. Kun salasana on riittävän pitkä ja ehdot täyttyy, päästään sitten luomaan tuo tili. Sitten seuraavana vaiheena tulee näkyville tämmöinen Visma Connectin linkittäminen ja saat sähköpostiin viestin sitten tähän vahvaan tunnistautumiseen liittyen. Ja sitten tästä valitaan, että kyllä linkitä sähköpostini EID:hen. Käytännössä tällä valinnalla päästään sitten tekemään tuo vahva tunnistautuminen OIMA-palveluun omilla pankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Ja tämä vahva tunnistautuminen tehdään tässä ensimmäisellä kerralla
että varmistetaan sitten, että siellä on oikea henkilö luomassa tilinpalveluun ja sopimukset, palkkiot ja kaikki muu yksityinen menee sitten varmasti oikealle henkilölle. Oma pankkitili ei linkity sitten Oima-palveluun tässä prosessissa. Vahva tunnistautuminen vahvistetaan sitten valitsemalla tosiaan tämä kyllä linkitä sähköpostini e-ID:hen painalluksella. Painalluksen jälkeen näkyviin tulee sitten tämä vahvan tunnistautumisen ikkuna, josta valitaan sitten, että halutaanko käyttää mobiilivarmennetta tai jos halutaan sitten verkkopankkitunnuksella tehdä tuo vahvistus, niin valitaan se kyseinen pankki, jonka tunnuksia halutaan sitten käyttää. Seuraavassa vaiheessa, kun vahva tunnistautuminen on tullut, saa sähköpostiin viestin, jossa on 6-numeroinen turvakoodi. Turvakoodista tai tästä viestistä näkyykin kuva tuossa alapuolella. Sitä laintaa ei kannata tässä kohtaa sulkea, vaan avataan uuteen välilehteen sitten tuo sähköposti, josta poimitaan sitten tuo turvakoodi. Toki voi toimia myös vaikka puhelimen sähköpostin kautta, jos se on ketterämpi. Turvakoodi kun on poimittu ja se lähdetään sitten syöttämään tuonne kirjautumisen puolelle. Eli täällä näkyy tuommoinen turvakoodille varattu kenttä, jonka jälkeen valitaan vielä linkitä tili. Tämän jälkeen saat vielä vahvistusviestin, jossa näkyy, että sinut on tunnistettu vahvasti Oima-palvelun puolella. Seuraavaksi eteenpäin pääsee sitten tuon jatka-painikkeen kautta. Toiminto on tosiaan täysin tietoturvallinen ja pankkitunnus ei tule liittymään Oima-tiliisi. Tämä Bank-ID-teksti viittaa ainoastaan siihen, että tämä vahva tunnistautuminen on nyt tehty. Tämä on erittäin tärkeää, jotta tulorekisteri-ilmoitukset ja palkkiot ja muut menevät sitten varmistetusti oikealle henkilölle. Kun tuo vahva tunnistautuminen on onnistunut, niin painetaan seuraavaksi jatka-painiketta. Tämän jälkeen päästäänkin sitten kirjautumaan Oima-palvelun puolelle. Ja ensimmäisenä sitten pyydetään valitsemaan rooli, jossa Oima-palvelua käytetään. Palvelussa on erilaisia palvelun käyttäjiä, löytyy palkan ja palkkion saajia ja työnantajia. Ja perhehoitajat valitsee aina roolikseen sitten hoitajan. Eikä hätää, jos sitten vahingossa valitseekin väärän roolin tuosta painikkeesta. Palvelun yläreunasta löytyy tämmöinen painike, jolla tuota roolia pääsee sitten vaihtamaan. Sitten jos haluaa katsella vielä Oima-palvelun käyttöohjeita ja kirjautumiseen ja tilin luomiseen liittyen, niin voi käydä myös sivustolla ophtuki.oima.fi. Ja täältä löytyy sitten polku, ratkaisut, omais- ja perhehoitajat ja näin otat Oima-palvelun käyttöösi. Sitten vielä verokorteista muutama sana. Eli palkkionmaksua varten käytettävät verokortit Oima saa suoraan sähköisesti Verohallinnon järjestelmästä, mutta tästä kohti täytyy varmistaa, että Verohallinnon tiedoissa on sitten voimassa nimenomaan perhehoitoon yksilöity verokortti. Ansiotuloa varten hankittu verokortti ei kelpaa Oimaan, vaan täytyy tosiaan olla tämä perhehoidon verokortti. Semmoinen ihana puoli tosiaan tässä sähköisessä rajapinnassa, että verokortti ei tarvitse itse toimittaa mihinkään, kun se sieltä voimassa olevana löytyy, vaan se sitten automaattisesti Oima-palveluun tulee. Nämä verokorttien tiedot päivittyy sitten tuonne Oima-palveluun lähellä sitä palkkionmaksupäivää. Kuitenkin kannattaa varmistaa, että tuo kyseinen verokortti on jo olemassa, ja jos sitä ei vielä ole, niin se kannattaa mahdollisimman pian sieltä hakea, jotta se kerkeää sitten tuohon ensimmäisen palkkionmaksuun mukaan. Ja verokorttiin liittyen, jos on kysymyksiä tai tarvitsee tämä uusi kortti hakea, niin vero.fi-sivuston kautta esimerkiksi löytyy sitten lisätietoja tai sitten ihan asioimalla verotoimiston kautta. Sitten siirrytään
katsomaan tuolta Oima-palvelun puolelta, että miltä siellä palvelun puolella sitten näyttää. Kun käyttäjätunnukset Oima-palveluun on luotu, niin päästään sitten kirjautumaan Oima-palveluun sisään. Ja nyt kun pyöritään täällä Oiman demoympäristössä, niin nämä on täysin keksittyjä tietoja ja esimerkiksi palkkiosummat saattaa poiketa siitä hyvinvointialueen käytännöstä, koska eivät tosiaan ole oikeita tietoja. Mutta ensin syötetään käyttäjätunnus, jona toimii sitten sähköpostiosoite. Sitten laitetaan tuo palveluun määritetty salasana. Ja kun palveluun kirjaudutaan, niin päästään palvelun etusivulle. Etusivulla näkee vähän koontia sitten palvelun kautta liikkuneista palkkiotiedoista. Näkee voimassa olevat toimeksiantosopimukset, hoitojaksot, jotka vaativat huomiota. Ja jos palkkioita on palvelun kautta mennyt maksuun, niin niistä näkyy myös koontia tässä heti etusivulla. Valitettavasti, koska demoympäristössä ollaan, niin rahaa täällä ei oikeasti ole liikkunut, niin siksi täällä ei näitä oikeita euroja nyt myöskään näy. Palvelun yläpalkista löytyy sitten muutamia valintoja. Jos aloitetaan täältä ihan oikeasta reunasta, niin päästään tuolta käyttäjän nimeä klikkaamalla käyttäjän omiin tietoihin. Täältä päästään näkemään käyttäjän perustiedot, ja jos huomaa täällä tiedoissa jotain virheellistä tietoa, esimerkiksi tilinumeroa tai vanhentunutta sähköpostiosoitetta, niin silloin yhteyttä sinne hyvinvointialueen päähän, joka nämä tiedot päivittää. Valitettavasti itse näitä tietoja ei Oima-palvelun kautta pääse päivittämään. Omista tiedoista löytyy myös täältä sitten vasemman reunan valikosta löytyy mahdollisuus vaihtaa salasana. Sitten löytyy mahdollisuus vaihtaa käyttäjätunnusta ja myös mahdollisuus muuttaa asiointikieltä. Oletuksena käytössä on suomi. Tällä hetkellä valittavissa on myös ruotsi ja englanti tulee tässä huhtikuun aikana sitten käyttöön Oima-palvelusta. Kun valinta on tehty, niin muistetaan vielä tallentaa tiedot. Jos palataan palvelun etusivulle, niin nähdään tosiaan näitä samoja tietoja, mitä sitten myös täältä ylävalikosta muuta löytyy. Täällä oli myös ylävalikon oikeassa reunassa on tämä vaihda roolia -painike. Eli jos vahingossa onkin rooliksi valinnut työnantajan tai työntekijän, niin täältä saa vaihdettua sitten hoitajan roolin takaisin itselleen. Mitään pahaa ei ole, vaikka täällä muissa rooleissa kävisi, mutta hyvin tyhjältä siellä sitten todennäköisesti näyttää. Mutta hoitajan roolissa perhehoitajana sitten toimitaan. Ylävalikosta löytyy myös sitten voimassa olevat toimeksiantosopimukset. Ja täällä on vielä välilehdille jaoteltuna sitten voimassa olevat. Sitten löytyy mahdolliset keskeneräiset, jos on esimerkiksi sähköistä allekirjoitusta odottavia toimeksiantosopimuksia palvelussa. Ja sitten pääsee myös tarkastelemaan näitä päättyneitä toimeksiantosopimuksia. Ja tässä sopimuksen näkymässä niin näkyy sitten hyperlinkkejä, eli sinisellä näkyy tuo hoidon järjestävä taho, josta päästään katsomaan vähän sitten noita toimeksiantosopimuksen tietoja tarkemmin, tai sitten mahdollisuus hypätä tuonne hoitopäivien puolelle, josta sitten niitä kirjauksia päästään tekemään. Käydään tässä vaiheessa katsomassa toimeksiantosopimuksen yleisiä tietoja. Kuten sanottua, demoympäristössä ollaan ja keksityn tiedon parissa pyöritään, niin ei kannata ihmetellä, jos tiedot eivät täsmää niihin, mitä mahdollisesti sitten teillä itsellä tällä palvelussa tulee olemaan. Nyt kun tehdään ensimmäistä kirjautumista palveluun, niin jos palvelussa ei vielä toimeksiantosopimuksia näy, ei hätää, siellä on tietojen siirto tällä hetkellä kesken. Ja tuossa 10.4. mennessä pitäisi toimeksiantosopimukset sitten palvelun puolella näkyä. Jos 10. päivä mennessä ei sopimuksia vielä näy, niin silloin kannattaa kysellä hyvinvointialueen päästä, että onhan se oma sopimus sinne sitten ajallaan tulemassa.
Mutta toimeksiantosopimuksen yleisissä tiedoissa yhteenvetonäkymässä nähdään toimeksiantosuhteen tyyppi, toimeksiantosopimuksen osapuolet, voimassaolo ja sitten vielä palkkiotiedot. Täällä näkyy eriteltynä sitten, millaisia palkkioita sopimukselle on määritelty. Loppupuolella näkyy vielä sitten palkkionmaksun jakso ja milloin kyseisellä sopimuksella on valittu maksupäivä. Täällä näkyy myös sitten palkkiolaskelman toimitustapa. Dokumenteista on, jos toimeksiantosopimukselle on sitten lisätty liitteitä. Palkkiomuutokset välilehdellä on sitten täällä vasemmasta reunasta tarkasteltavissa, jos kyseisellä toimeksiantosopimuksella on palkkioihin liittyen tullut muutoksia. Palkkiolaskelmat näkymästä nähdään sitten nämä Oima-palvelusta löytyvät palkkiolaskelmat. Ja täältä kun valitaan tuolta sinisestä hyperlinkistä, niin päästään tarkastelemaan tätä Oiman hyvin perusmuotoista palkkiolaskelmaa hieman tarkemmin. Ja täältä nähdään sitten, minä hoitopäivänä kyseinen jakso on maksettu, mistä hoitojaksosta on kyse ja kyseisen hoitojakson palkkiot ja siihen liittyvät pidätykset. Kertyneitä vapaita kyseisellä toimeksiantosuhteella pystyy myös täältä vasemman reunan valikosta sitten tarkastelemaan. Koonti näkyy myös sitten tuolla hoitojaksolla kirjauksia syötettäessä. Palkkiot välilehti, joka löytyy täältä ihan ylävalikosta, niin täältä päästään myös tuohon samaan tuohon samaan näkymään, missä äsken käytiin, eli tarkastelemaan sitä palkkiolaskelmaa sitten Oima-palvelun kautta. Täällä kun ei nyt demoympäristössä ole näitä oikeita euroja liikkunut, niin täällä ei vielä sitten yhtään palkkiolaskelmaa tällä hetkellä näy. Raporteissa tulee sitten näkymään veroraportti, jos on palvelun kautta syötettyjä kilometrikorvauksia. Ja tämähän ladataan sitten kerran vuodesta ja toimitetaan sitten verottajalle. Seuraavaksi mä voisin päästää meiltä Anna-Kaisa Sistosen äänen, joka sitten neuvoo tuon kirjausten tekemisen hieman tarkemmin. No niin, terve vaan kaikille minunkin puolesta ja tervetuloa koulutukseen. Mä oon tosiaan Sistosen Anna-Kaisa ja mä näytän nyt sitten miten pääsette tekemään kirjauksia tuonne hoitojaksoille, minkälaisia erityyppisiä kirjauksia tuolla Oimassa voi tehdä. Ja kiitos tosiaan Tarulle tuosta alkuvaiheen esityksestä. Toimin täällä taas demoympäristössä, samaisessa ympäristössä kuvitteellisena pitkäaikaisena perhehoitajana. Ja tästä etusivulta on 2 reittiä suoraan hoitopäivät näkymään, minne niitä kirjauksia sitten pääsee tekemään. Eli tästä voimassa olevien toimeksiantosopimusten linkkien kautta tai sitten tästä huomioita vaativien hoitojaksojen kautta pääsee suoraan hoitopäivät näkymään. Sen lisäksi voi mennä täältä sopimukset välilehden kautta. Jos teillä on useampi toimeksiantosopimus, niin täällä ne näkyy listattuna ja täältä oikealta pääsee sitten hoitopäivät näkymään. Eli useita eri reittejä samaan kohteeseen löytyy täällä meidän palvelussa. Ja nyt kun ollaan täällä hoitopäivät näkymässä, niin katsotaan ensin, että mitä kaikkea täältä löytyy ennen kuin lähdetään syöttämään noita toteumia tuonne jaksolle. Täällä ihan ylhäällä löytyy linkki, josta pääsee sopimuksen tietoihin. Tämän alapuolella löytyy hoidettavan nimi, eli kenen hoidettavan kalenterissa me nyt täällä operoidaan, niin se näkyy aina tässä vasemmalla ylälaidassa. Tässä hoidettavan nimen alapuolella meillä näkyy, että mikä verokortti meillä on käytössä. Ja koska siellä ruudun toisella puolella on nyt pitkäaikaisia perhehoitajia, niin teillä tulisi olla tuo perhehoitoon tarkoitettu verokortti. Ja se näkyy teillä sitten tästä. Tässä keskellä tätä näkymää löytyy tällainen hoitojaksot-valikko. Eli Oima-palvelussa
pääsee tarkastelemaan noita aikaisempia hoitojaksoja, eli millaisia kirjauksia sinne on itse tehnyt tai mitä sinne on hyvinvointialue teidän puolesta tehnyt. Sen lisäksi tietysti aina pääsee sinne nykyiselle jaksolle tekemään merkintöjä tai sitten tulevaisuuden jaksolle tekemään merkintöjä. Ollaan nyt täällä huhtikuun jaksolla. Tässä oikealla ylhäällä on sitten tämä vahvista painike, jota painetaan sitten, kun kaikki merkinnät tänne jaksolle ollaan päästy tallentamaan. Ja nyt tosiaan, koska te olette kuukausipalkkiollisia perhehoitajia, niin mikäli te ette tänne kalenteriin mitään merkintöjä tee, niin teille maksetaan sopimuksen mukainen hoitopalkkio ja siihen kuuluva peruskulukorvaus. Eli kuukausipalkkiollisten hoitajien tulisi syöttää tänne kalenteriin vain, mikäli teillä on poikkeamia ihan niihin normaaleihin hoitopäiviin. Eli jos teillä on tämmöinen ihan tyhjän näköinen kalenteri ja te tällaisen jakson vahvistatte, niin silloin teille maksetaan se ihan perushoitopalkkio ja siihen kuuluva kulukorvaus, mikä on sitten teidän sopimukselle kirjattu. Mutta jos te lähtisitte tänne vaikka syöttämään, että olette pitänyt vapaapäiviä, niin miten se tapahtuu? Niin se tapahtuu sillä tavalla yksinkertaisimmillaan, että klikkaatte sitä päivää, minne te haluatte sen oman vapaapäivänne syöttää. Näin. Ja tähän viereen avautuu tämmöinen valikko. Ja täältä te pääsette sitten syöttämään noita teidän vapaapäiviä täältä kohdasta perhehoidon vapaa. Täällä on myös muun tyyppisiä päiviä, mitä tänne pystyy syöttämään. Eli mikäli on vaikka peruuntunut hoitopäivä tai sitten on sellainen peruuntunut hoitopäivä, jossa ei palkkiota teille makseta, niin sellaisia päiviä pystyy myös kalenteriin kirjaamaan. Mutta täältä pääsette syöttämään perhehoidon vapaan ja kun te sitä klikkaatte tällä tavalla aktiiviseksi ja painatte täältä alhaalta tallenna ja sulje, niin näin teillä tuli tuohon yksi tällainen lakisääteinen vapaapäivä syötettyä. Sitten täällä voi syöttää myös erilaisia muita päiviä. Valitaan tuosta vaikka tuo 10. päivä. Jos teillä olisi sellainen päivä kyseessä, kaikki syötöt pitää tietysti tehdä aina hyvinvointialueen linjausten mukaan, mutta jos kyseessä olisi sellainen päivä, että teillä on hoitoa toteutunut, mutta teille ei hyvinvointialueen linjausten mukaan tältä kyseiseltä päivältä esimerkiksi kulukorvausta makseta, niin te voitte valita päivän tyypiksi hoitopäivän ja täällä alhaalla löytyy tällainen ei-kulukorvausta painike, jonka voi laittaa pohjaan ja tuosta kun painaa sitten tallenna ja suljen, niin täällä olisi yksi tällainen päivä, että siitä kyllä hoitopalkkio teille maksetaan, mutta siitä on ne peruskulukorvaukset ohitettu, eli tulee siihen semmoinen 1 päivän vähennys. Klikataan vielä tuosta, minkälaista muuta. Samalla tavalla täällä on myös vaihtoehtoina tuommoinen kulukorvauksen puolitus aina yksittäiseltä päivältä. Ja aina kun syöttää päiviä, niin tänne on mahdollista kirjoittaa sitten esimerkiksi joku kommentti, mikä liittyy siihen kyseiseen päivään. Jos tehdään vaikka sellainen päivä, että sieltä on kulukorvaus puolitettu, mutta palkkio menee sitten täysimääräisenä. Näin. Tällä tavalla te pääsette syöttämään näitä tapahtumia tänne kalenteriin. Eli tämä nyt näyttäisi siltä, että siellä 1 vapaapäivä on käytettynä. Sitten on 2 tällaista päivää, mistä hoitopalkkio maksetaan ja toisesta on kiinteät korvaukset ohitettu ja toisesta kulukorvaus menee 50% teille maksuun. Tuosta. Totta kai, mikäli teillä olisi useammille päiville jonkunnäköisiä identtisiä kirjauksia, mitä haluaisitte tänne kalenteriin tehdä, niin tässä kalenterin yläpuolella on tällaisia pikavalintanäppäimiä. Täältä pystyy valitsemaan aktiiviseksi eli esimerkiksi kaikki arkipäivät tuota nappia painamalla. Ja sitten kun painaa täältä muokkaa päiviä, niin pystyisi tekemään jonkunnäköisen identtisen kirjauksen kaikille mahdollisille päiville. Tuosta tyhjennän tuon arkipäivävalinnan. Sen lisäksi täältä voisi valita kaikki päivät painamalla tuota valitse kaikki. Ja tässä voisi tehdä jokaiselle kuukauden päivälle jonkun identtisen kirjauksen painamalla tuolta muokkaa päiviä, niin saisi kerralla syötettyä 30 päivälle samanlaisen kirjauksen halutessaan.
tuosta voi aina tyhjentää tuon, mikäli on näitä kahta nappulaa tuosta painanut. Sen lisäksi täältä löytyy tällainen monisyöttönappula, jonka avulla voi sitten valita haluamiaan päiviä täältä aktiiviseksi. Eli esimerkiksi tuosta nämä 3 päivää valitsin. Ja täältä kun painan, että muokkaa päiviä, niin mikäli haluaisin noille 3 päivälle esimerkiksi perhehoidon vapaan syöttää tuosta ja painaisin alhaalta tallenna ja sulje, niin näin tänne kalenteriin saisin 3 päivää yhdellä kertaa kirjattua. Eli tämän näköinen kalenteri näyttäisi nyt siltä, että 4 vapaapäivää täällä on käytetty. Vapaapäiväthän tietysti pitkäaikaisilla perhehoitajilla on samanarvoisia kuin toteutuneet hoitopäivät, eli ei tule mitään vähennystä teidän palkkioon tai kulukorvaukseen, ellei te täältä erikseen käy niitä kulukorvauksia sitten ohittamassa näiden päivien osalta. Sitten täällä on nämä 2 erikoispäivää, joissa oli siitä kulukorvaukseen tehty pieni vähennys. Tuossapa oikeastaan nuo kalenterimerkinnän eri toiminnot. Kellonaikoja tänne ei tarvitse syöttää tänne kalenteriin, eli tämä palvelu katsoo, kun teillä on kuukausipalkkio, niin tulee aina se peruskuukausipalkkio, ellei sinne tehdä sitten sellaista peruuntunutta hoitopäivää, jossa on se palkaton osuus. Tässä kalenterin yläpuolella löytyy tämmöinen hoitojakson huomautukset-kenttä, johon voi kirjoittaa kommentin, joka nousee sitten hyvinvointialueen työntekijöille nähtäväksi. Ja täältä painetaan tätä tallenna huomautusnappia, niin näin tänne saa kirjoitettua tällaisen kommentin ja hyvinvointialue sitten kuittaa sen luetuksi omasta päästään. Jos tässä vaiheessa huomaisin, että olen tänne jonkun virheellisen kommentin laittanut, niin pääsisin sen tuosta muokkaamaan tai sitten voisin poistaa sen kommentin kokonaan. Ja hyvinvointialueelta onkin tullut toive teille vammaispalveluiden perhehoitajille, että kirjoittaisitte tähän hoitojakson huomautukset kenttään teidän käytössä olevan sähköpostiosoitteen, niin hyvinvointialue pystyisi sen viemään tuonne teidän perustietoihin. Niin te pystytte tätä kautta toimittamaan sen teidän sähköpostiosoitteen tuonne hyvinvointialueelle tiedoksi, että mikä teillä on käytössä täältä. Ja täältä pystyy tosiaan näitä kommentteja joko muokkaamaan tai sitten poistamaan kokonaan. Noin. No, perhehoidossa tosiaan maksetaan myös tietysti kilometrikorvauksia, niin niitä pääsee syöttämään aina hoitojaksolle tästä kalenterin yläpuolelta löytyvän napin takaa. Napissa lukee hoitojakson lisätoiminnot. Tätä kun klikataan, niin täältä avautuu alasvetovalikko. Se ei taida tässä Teamsissa nyt näkyä, mutta täällä on valittavina euromääräinen matkakustannusten korvaus, eli tarkoitetaan esimerkiksi bussilippuja. Ja sitten löytyy tuommoinen kilometrikorvaus, eli omalla autolla tapahtuneita ajoja. Valitsin tähän nyt tuon omalla autolla tapahtuneiden ajon lomakkeen. Eli mitä tänne pitää syöttää, jotta voi noita toteutuneita ajoja ilmoittaa, niin täällä täytyy tietysti valita, että milloin se ajo on tapahtunut. Ja täällä voi valita myös menneisyyden ajopäiviä, eli vaikka olen nyt huhtikuun hoitojaksolla, niin voin silti ilmoittaa täältä, että ajo on tapahtunut 6. päivä maaliskuuta. Kilometrien määrä kysytään tässä seuraavaksi. Sitten teidän alueella on teidän alueen linjaamat kilometrikorvaukset. En nyt muista, että mikä se oli, mutta se tulee tähän teille automaattisesti. Sitten täällä on ajon syy valintana. Täällä on 2. Täällä on asiakkaan kuljetus ja hoitajan oma ajo. Mutta toki teillä täytyy olla tiedossa, että minkälaiset ajot on sellaisia hyväksyttäviä, millä pystytte näitä kilometrikorvauksia hakemaan. Tähän kuvauskenttään voi kirjoittaa sen ajon tarkemman syyn. Eli esimerkiksi hoidettavan kuljetus. En nyt tiedä, onko tämä sellainen syy, mikä tulee, mutta sen lisäksi tänne kannattaa kirjoittaa reitti.
koska kaikki nämä kilometrikorvaushakemukset, mitkä te täältä Oiman kautta haette ja jotka teille sitten maksetaan, niin näistä te saatte suoraan sitten verottajalle tarvittavan raportin tuolta Oima-palvelun raportit-välilehdeltä. Eli verottaja varmasti tuon reitin tai oikeastaan tuon osoitetiedon haluaa sitten myös omaan päähänsä, että mistä ollaan ajettu ja minne, niin sen takia ne kannattaa kaikki tiedot tässä aina kilometrien yhteydessä ilmoittaa, niin säästätte sitten omaa työaikaa silloin, kun verottajalle toimitatte näitä vähennyksiä. Ja täältä alhaalta sitten painetaan tallenna-painiketta. Näin. Ja tästä kilometrikorvauksesta nousee tämmöinen oma lisäkorvausrivi. Ja totta kai kuukauden aikana voi olla ajoja useampiakin kuin yksi, niin mikäli teillä tulee joku toinen ajo eri osoitteena ja eri päivänä, niin täältä vaan hoitojakson lisätoiminnot napin kautta syötetään sitten se uusi ajo tällaisen uuden lomakkeen kautta. Niin siitä nousee tähän sitten uusi rivinsä näkyviin. Ja tästä te näette sen kyseisen ajon kilometrien määrän, mikä siinä on se kilometrikorvauksen suuruus, paljonko per kilometri maksetaan ja paljonko siitä sitten tulee teille maksuun palkkion yhteydessä. Hyvinvointialueen työntekijät toki tarkastaa nämä kaikki teidän tekemät kirjaukset tänne, niin tehkää vain sellaisia, mitkä on hyvinvointialueen linjauksen ja teidän toimeksiantosopimuksen mukaisia ja hyväksyttäviä ajoja. Jos te tässä vaiheessa huomaisitte, että tähän tuli joku virhe, vaikka että kilometrien määrä on väärä, niin tästä muokkaa napin takaa te pääsette tekemään korjauksia tänne teidän ilmoittamaan kilometrikorvaushakemukseen. Noin, ja se päivittyy sitten tähän näkyviin. Tai jos te huomaisitte, että tuli ihan vääränlainen kirjaus, niin tuosta punaisesta poista napista te pääsisitte sen poistamaan. Sitten tällaisten erilliskorvattavien kuittien toimittaminen voidaan myös lisätä tänne Oimaan, tai te pystytte toimittamaan esimerkiksi tällaisia kulukorvauskuitteja tänne Oimaan, ja se tapahtuu tästä kans kalenterin yläpuolelta kohdasta lisää dokumentti tuosta napista. Dokumentti. Tässä ei lue, että lisää kuitti, koska se voi olla jonkinlainen muunlainenkin tiedosto kuin kuitti, mitä tänne hoitojakson yhteyteen joskus ilmoitellaan, niin sen takia siinä lukee, että lisää dokumentti. Eli klikataan siitä ja tänne voidaan sitten kirjoittaa tarkemmat tiedot, että mikä tämä on tämä kuitti tai dokumentti, mitä tänne ollaan lisäämässä. Näin. Ja tästä kun klikataan tätä mintuvihreää aluetta, niin tänne pystyy omalta koneelta sitten lataamaan sen tiedoston tähän liitteeksi. Ja tiedoston muoto pitää olla tosiaan joko PDF-muotoinen tai sitten kuvatiedosto JPEG-muotoinen. Ja sitten täältä alhaalta, kun painetaan tallennan nappia, niin tänne me saatiin tuo muuttu vihreäksi. Eli täältä löytyy yksi tallennettu dokumentti tälle kyseiselle hoitojaksolle. Tästä ja täältä te pääsette vielä katsomaan, että mitä te olette tänne tallentanut. Ja jos te tässä vaiheessa nyt huomaatte, että apua sinne tuli mitä sattua tiedostoja ladattua, niin ehditte täältä vielä poistaa ja laittamaan sen oikean kuitin sitten tänne tarkasteluun, niin pystyvät sitten hyvinvointialueen päästä laittamaan teille niitä erilliskorvattavia kuluja maksuun tai sitten käynnistämiskorvauksia maksuun. Niin täältä te pystytte näitä kuitteja toimittamaan. Joo. Tehän pystytte, jos te tänne kalenteriin olette jonkun virheellisen kirjauksen tehneet, niin te pääsette tässä vaiheessa vielä itse korjaamaan semmoisen virheellisen kirjauksen. Ihan sillä tavalla, että klikkaatte sitä kyseistä päivää, minkä te haluatte korjata. Klikataan tuosta. Jaha, mulla on tuolla monisyöttönappula päällä. Tuosta klikataan tuota päivää. Ja täällä ylhäällä on tällainen tyhjennä kirjaukset -nappi. Painetaan siitä. Ja sitten täältä alhaalta tallenna ja sulje -painiketta. Noin. Niin tällä tavalla me pyyhkästiin tuosta tuo yksi kirjaus kokonaan pois. Eli niin kauan kuin teillä ei ole tätä hoitojaksoa hyvinvointialueen puolesta tarkastettu tai siirretty maksuun, niin te pääsette tekemään tänne korjauksia, jos teillä tulee jotakin muutoksia tänne teidän kalenteriin.
Ja myös tietysti näihin lisäkorvauksiin liittyen tai sitten näihin liitetiedostoihin, mitä olette tänne hyvinvointialueelle tai uimaan ladannut. Sitten jos todetaan, että täällä on nyt kaikki kirjaukset niin kuin pitää olla, niin täältä ylhäältä vaan painetaan tätä vahvista painiketta. Ja tässä tuleekin tämmöinen pikalaskelma, että kalenteriin on tosiaan 1 hoitopäivä merkattu, jossa on jotakin normaalista poikkeavaa. Se oli se, missä kulukorvaukset oli poistettu kokonaan, ja sitten 4 kappaletta noita perhehoidon vapaapäiviä on sinne merkattu. Totta kai nuo kaikki kalenterin tyhjät päivät katsotaan sitten ihan normaaleiksi toteutuneiksi hoitopäiviksi, koska kyseessä on kuukausipalkkio. Ja täältä alhaalta sitten vaan painetaan tuosta vahvista hoitojakso, niin näin me ollaan sitten huhtikuun osalta omat kirjauksemme tehty, niin kuin on pyydetty. Ja jos nyt tässä vaiheessa vielä huomattaisiin, että jotakin halutaan korjata, niin tässä on vielä tämmöinen palauta muokattavaksi -nappi, josta pystytte vielä avoimen tilaan tämän kyseisen jakson palauttamaan ja tekemään tänne vaadittavat korjaukset. Ja muistakaa vaan sitten uudelleen vahvistaa täältä, kun olette tehneet korjaukset. Te pystytte palauttamaan tuon jakson muokattavaksi aina siihen asti, kunnes se on sitten hyvinvointialueen toimesta tarkastettu ja siirretty maksuun. Mikäli teillä olisi tosiaan useampi hoidettava kuin yksi, eli teillä olisi useampi eri hoito- tai toimeksiantosopimus voimassa, niin tässä hoidettavat valikosta tosiaan pääsee sitten hyppäämään seuraavan hoidettavan kalenteriin. Täältä avautuu alasvetovalikko, jossa näkyy myös muut hoidettavat, joihin teillä on hyvinvointialueen kanssa luotu toimeksiantosopimus. Näin oikeastaan. Sitten hypätään tuonne kirjalliseen materiaaliin takaisin pikkuhetki. Täältä. Ja täällä oikeastaan muistilistaa tuohon palkkionmaksupäivään ja kirjauksiin. Eli kuukausipalkkiollisten, tuolla on näköjään kirjoitusvirhe, kuukausipalkkiollisten perhehoitajien palkkiot maksetaan kuluvan hoitojakson viimeisenä arkipäivänä. Eli huhtikuun palkkiot tulee teille maksuun nyt huhtikuun viimeisenä arkipäivänä. Ja kirjaukset tuonne huhtikuulle olisi hyvä, että ne olisi viimeistään kuluvan kuun 15. päivä aina. Nythän on se tilanne, että hyvinvointialueen työntekijät syöttävät niitä sopimustietoja teidän osalta tuonne Oimaan. Eli voi olla, että siellä ei kaikilla vielä sitä toimeksiantosopimusta näy, mutta pitäisi olla viimeistään silloin 15. päivä siellä näkyvillä kaikilla se sopimus. Ja mikäli ei ole, niin olkaa sitten sen jälkeen yhteydessä tuonne hyvinvointialueeseen, niin he käyvät sen sinne teidän puolesta asettamaan voimaan. Ja mitä tuonne jaksolle tulisi kirjata, niin käytetyt vapaapäivät ja sitten kaikki muut tämmöiset hoidon keskeytymiset tai muut palkkio- tai kulukorvaukseen vaikuttavat tekijät. Ja sitten jos teillä on jotakin huomautettavaa kuluvan hoitojaksoon tai vaikka menneisiin tai tuleviin, niin siellä on se hoitojakson huomautukset -kenttä, johon tällaisen kommentin voi jättää. Ja koska teillä palkkioperuste on kuukausipalkkio, niin kaikki ne kalenterin tyhjät päivät katsotaan aina toteutuneiksi hoitopäiviksi. Ja mikäli teillä ei koko kuukautena ole mitään poikkeamia sinne ilmoitettavina, niin sen voi vahvistaa tyhjänä sen koko hoitojakson. Ja jos teillä joskus kävisi sellainen juttu, että unohdatte käydä Oimassa kokonaan eikä ole mitään erikoisia ilmoituksia hyvinvointialueelle annettavana, niin se tullaan teidän puolesta vahvistamaan, että huoli pois, että jos teillä semmoinen unohdus sattuu, niin teille kuitenkin palkkio tulee sitten maksuun ja kulukorvausmaksuun. Mutta noudattakaa aina hyvinvointialueen ohjeistuksia noita kirjauksia tehdessänne. Ja pyyntö oli tosiaan vielä hyvinvointialueelta, että ilmoittaisitte teidän käytössä olevan sähköpostiosoitteen siinä hoitojakson huomautukset -kentässä. Jos nyt käytte ensimmäisen kerran kirjautumassa Oimaan, niin hyvinvointialueen työntekijät voi sitten teidän tietoihin käydä sen sähköpostin viemässä. Ja mikäli teillä ei ole perhehoidon verokortti voimassa verottajan järjestelmässä, niin
laittakaa se mahdollisimman nopeasti voimaan, niin se tieto tulee automaattisesti sitten tänne Oima-palveluun. Eli ei tarvitse erikseen toimittaa sitä hyvinvointialueelle eikä tänne meille Oimaan, vaan me saadaan se suoraan sähköisesti verottajalta se teidän perhehoidon verokortti voimaan. Tai jos teette muutoksia teidän veroprosenttiin, niin me saadaan nekin tiedot automaattisesti suoraan verottajalta. Sitten vielä kertauksena meidän muita ohjeita, eli kun olette kirjautuneena Oimaan, niin oikeassa yläkulmassa on tuommoinen kysymysmerkkipallura. Sitä kun klikkaa, niin täältä voi hakea meidän palvelun käyttöohjeita. Ja niitä voi selata tai sitten hakea ihan avoimella tekstillä tuosta, että minkä tyyppistä käyttöohjetta haluaa selata. Sieltä löytyy tekstimuotoisia ohjeita ja kuvallisia ohjeita hyvinkin paljon. Ja jos ette ole kirjautuneena Oimaan, niin meillä löytyy ihan tämmöinen yleinen internet-sivusto kuin ophtuki.oima.fi. Ja tänne kun menee, niin täällä on tämmöinen ratkaisut-kohta, josta löytyy sitten perhe- ja omaishoitajille meidän palvelun käyttöohjeita. Esimerkiksi kirjautumiseen ja vahvan tunnistautumisen tekemiseen niin löytyy täältä. Täällä kirjallisessa materiaalissa tulee sitten myös hyvinvointialueen yhteystiedot. Nämä on toki samat, mitkä on hyvinvointialueen kotisivuilla internetissä, niin sieltä pystyy myös katsomaan, mutta ne on myös täällä. Eli mikäli teillä tulee kysyttävää vaikka teidän Oima-palveluun luotuun sopimukseen liittyen, että huomaatte, että siellä on joku virhe tai teidän yhteystiedoissa on jotakin korjattavaa, niin olkaa yhteydessä tuonne hyvinvointialueelle, niin he pääsevät sen sitten korjaamaan tuolla Oimassa. Kiitos oikein paljon tästä, että pääsitte osallistumaan tähän koulutukseen ja kiitos Tarulle myös kouluttamisesta. Ja tosiaan tästä koulutuksesta tulee tämä videotallenne sinne samaan paikkaan, mistä löytyy tähän koulutukseen osallistumislinkki, eli Länsi-Uudenmaan hyvinvointialueelta. Jos sieltä kirjoittaa hakusanaksi Oima, niin löytää tämän videotallenteen. Tämä on myöhemminkin katsottavissa. Ja sen lisäksi tulee nämä koulutuksen kirjalliset materiaalit, missä on sitten tekstein ja kuvin kerrottu nämä samat asiat, mitä me ollaan nyt tässä koulutuksessa kerrottu, niin pääsette myös sieltä katsomaan. Ja rohkaisen tosiaan kaikkia ottamaan Oiman käyttöön. Ei ole mitään sellaista asiaa, mitä te voisitte siellä tehdä niin virheellisesti, etteikö sitä saataisi korjattua. Eli jos joskus tulee virheellisiä ilmoituksia, niin kaikki pystytään kuitenkin takautuvasti korjaamaan ihan sinne tulorekisteri-ilmoituksiin asti. Niin uskallatte kyllä ottaa käyttöön ja kokeilla itse niitä vapaapäivien syöttöjä ja kilometrikorvausten syöttöä ja muuta. Jos linjoilla on sellaisia henkilöitä, jotka ei käytä mitään sähköisiä järjestelmiä, niin voitte toimittaa tiedot teidän hoitojaksoista hyvinvointialueelle entiseen tapaan. Eli puhelimitse tai paperipostilla tai mikä onkaan ollut se teidän systeemi tähän asti, niin saatte käyttää myös sitä. Mut kiitos oikein paljon minun puolesta ja kiitos, että pääsitte koulutukseen ja oikein mukavaa keskiviikkoiltaa kaikille.